Terve taas. Tällä kertaa ihan on hyrräkelat ja kevyet uistimet. Testaan tässä videossa, miten tämmönen pikkuhyrrä heittää kevyitä uistimia, jopa niitä ultralight-uistimia. Sen lisäksi testaan hyrräkelaa ja avokelaa. Kummalla lentää pienemmät uistimet pidemmälle, kumpi on parempi kevyessä kalastuksessa. Tässä tulee mielenkiintoinen juttu. Pysykää mukana. Miksi tämmöinen video? Yleensä tuolla keskustelussa törmää semmoisen ajatuksen, että hyrräkela soveltuu kaikkein parhaiten kaikkien raskaimpien uistinten heittämiseen ja avokela olisi sitten tuolla UL-luokassa parempi. Minua rupesi kiinnostaa tätä aihe ja ajattelin sitten testata tätä asiaa, pitääkö tämä oletus paikkansa. Ja sen takia päätin tehdä tämmöisen pienen testin. Mulla on tässä 2 settiä tosiaan. On tää pikkuhyrrä, joka on Daiwa Aufhaus CT SV 70. Toivottavasti meni oikein. Vapana on ProRex XR ja tämä on tarkoitettu 5-14 grammasille uistimille ja pituutta tällä on 225 senttiä. Tämän vastustaja on avokela, joka on Daiwa Fuego LT 2-tonninen. Vapa on Patriot Revival Light Road ja sen viehesuositus on 3-15 grammaa. Ja silloin pituutta vähän yli 2 metriä. Eli lähes identtiset speksit. Semmoinen ero näissä kuitenkin on, että tuossa avokelassa on 0,12 siima ja hyrräkelassa on 0,13 siima. Eli se antaa pienen edun tuolle avokelalle. Mutta tämä hyrräkelan vapaa on toisaalta aavistuksen pidempi, niin se tasaa niitä puntteja sillä tavalla, että mun mielestä tämä on ihan mainio tämmöinen reality-testi tästä aiheesta. Tästä hyrräkelasta sen verran, että tässä on Daiwan SV-puola ja se on kehitetty nimenomaan pienten uistinten heittämiseen. Toi sotkuhan hyrräkelalle tulee siitä, että tämä puola rupeaa pyörimään nopeammin kuin mitä se uistin kykenee vetämään siimaa täältä ja se aiheuttaa sen harakanpesän ja sen kiusallisen sotkun, mikä yleensä liitetään hyrräkeloihin. Tämä SV-puola pitäisi estää sitä. Sen lisäksi tässä on joku Magforce Z-jarru ja Airmode-jarru. Niiden pitäisi myöskin auttaa tätä asiaa. Mutta nyt selvitetään, toimiiko tämä oikeasti vai onko tämä vain japanilaisten myyntimiesten höpinöitä. Ajattelin tässä nyt ensiksi tehdä pienen heittotestin. Kokeillaan, miten nämä setit toimii vastakkain. Mä valitsin tähän 3 erilaista uistinta, mitä sitten heitän jokaista yhden heiton ja katsotaan sitten mihin ne uistimet laskeutuu. Eli tässä on ensimmäisenä uistimina on Rapalan Shadow X-Rap Shad 12 grammanen. Vaappu sen takia, koska näissä on paljon ilmanvastusta ja ne ei vedä kauhean hyvin sitä siimaa kelalta, niin se on hyvä testi tuolle hyrräkelalle, miten semmoista pystyy heittämään. Sitten on Kuusamon Kumma 10 grammanen, joka on täysin erilainen tuohon vaappuun verrattuna, eli tämmöinen luotimainen, helppoheittoinen viehe. Katsotaan, miten se vaikuttaa asiaan. Ja sitten vielä hyrräkelalle happotesti loppuun, eli 5 grammanen Rapala Countdown. Katsotaan, pystyykö toi hyrräkela haastamaan avokelaa ja en tiedä itsekään siis lopputulosta. Nonni, nyt ollaan pelipaikalla. Parhaalla kalapaikalla ikinä, eli jalkapallokentällä. Ensimmäinen ottelupari on Shadow Rap Shad. Kumpaakin on viritetty semmonen ja tästä nyt lähden sitten heittelemään ja katsotaan kummalla lentää pidemmälle. Otetaan eka avokela. Tarkoitus on heittää kalastusheittoja, eli ei haeta mitään ekstreme heittoa, vaan tästä vaan yhdet heitot sitten tonne ja se meni sinne ja sama hyrräkelalle ja sitten katsotaan mikä lenti mihinkin. Se oli siinä ja sitten mennään katsomaan mitä tapahtuu. Tämmönen hieno vlogkaustyyppinen juttu tähän. Jos pikkasen suhisee, niin tässä on sen verran tuulta, että saattaa ottaa tuohon mikkiin. Pahoittelen sitä. Kohta pitäisi päästä uistinten luokse. Siinä on toinen.
Siinä näkyy kummatkin. Avokela tippu siihen ja Hyrräkila tippui tonne. Metrin verran eroa. Hyrräkelalla pääsi metrin verran pidemmälle. Yhden heiton testissä. Sitten vaaditaan uistinta. Sitten seuraava ottelupari. Eli kummassakin on nyt kiinni 10 grammanen Kuusamon kumma. Tommonen. Toinen on keltavihreä ja toinen on sininen. Väriä ei vaikuta heittopituukseen, toivottavasti. Aloitetaan taas avokelalla. Eli yritän heittää tosta tonne pikkasen ton maalin ohi, niin näkyy ehkä kamerallakin jotain. Näkyykö? Mites päin tää on täällä? Kai sitä jotain näkyy. Käännetään pikkasen vielä tuohon. Reality-siirto. Se lähti ihan hyvin sinne ja sitten Hyrräkelalla perään. En ole mitenkään säätänyt näitä Hyrräkelan säätöjä, eli kaikki menee samoilla säädöillä. Tämän pystyisi optimoimaankin jos haluaa, mutta nyt ei tehdä sitä. Ja sitten Hyrräkela. Se meni sinne. Sitten lähdetään tutkimaan, miltä se näyttää. Niin mun siimat, kato, tossa menee siimat. Nyt ne sotkeutuu jo jalkoihin. Täällä seurataan mihin ne menee. Kumpi tuli ensin. Sininen taisi olla nyt avokelassa tällä kertaa. Siinä on sininen kumma. Ja vihreä kumma on täällä. Taas lenti suunnilleen metrin pidemmälle Hyrräkelavavalla. En olisi tätä uskonut. Mutta näin se on. Otetaan sitten seuraava ottelupari. Kevyempää uistimeen mennään, niin voisi kuvitella, että siinä tulee jo avokellallekin vähän sitten enemmän pituutta. Sitten viimeinen ottelupari. Saatiin tähän finaaliin auringonpaistettakin vähän. Eli tällä kertaa Rapalan 5-senttinen countdown, mikä painaa sen 5 grammaa, jos oikein muista. Ja aloitetaan avokelalla. Eli taas tosta tähtäillään tonne maalin tonne sivuun ja sinne lähti ja hyvin lenti. Nyt voisi kuvitella, että Hyrräkelalla on jo vähän vaikeuksia. Nyt tätä ehkä voisi vähän säätääkin, on niin iso ero tuohon edelliseen. Mutta mennään tällä, kun Reality on lupasin, niin Realityhän saatte sitten. Niin katsotaan, miten Hyrräkelan käy. Meneekö sotkuun. Lähti vähän vino, mutta annetaan olla Realityn nimissä. Toi on sen verran jäykkä vapaa, että ei enää taivun, ei tunne niin hyvin, missä kohtaa pitää päästä irti. Mutta katsotaan, miten meni. Lähdetään tutkimaan taas asiaa. Ja taas kävellään siimoja pitkin. Oletan, että toi tippuu lyhkäisemmälle toi Hyrräkela, niin käydään katsomassa, mihin se meni. Se löytyi siitä. Avokela on tuolla. Nyt oli semmonen, mitäköhän tässä nyt sanoisi, 1,5 metriä ehkä avokelan hyväksi. Tämä voisi jättää huvikseen vaikka uusiksi. Toi meni niin huonosti toi Hyrräkela. Sen tunsi, että se lähti huonosti. Niin hylkäämme Realityn tässä kohtaa. No niin, sitten vielä uusin totto 5-grammasella Rapalalla. Eka ottohan meni vähän huonosti Hyrräkelan kannalta, että lähti niin nihkeästi se heitto, että annetaan sille vielä uusi mahdollisuus. Eli taas avokela ensin. Se meni sinne ja näytti, että se olisi ollut pikkasen lyhkäisempi heitto kuin eka heitto. Pidetään se mielessä. Ja sitten Hyrräkela. Nyt mä yritän heittää vähän paremmin tonne.
Se meni sinne. Huomattavasti parempi kaari tuli nyt. Käydään tsekkaamassa, miltä se näyttää. Kohta pitäisi olla. Siinä näkyy kumpikin. Siinä on avokela ja hyrräkela on itse asiassa tossa täysin vieressä. Niillä on heittopituuseroa 10 senttiä. Tuossa tuntui pikkasen, että tää avokela siimo nykäs ehkä, että se saattoi saada pikkasen kiinni tuohon johonkin kelaan tai siinä oli joku pieni siimähässäkkä, niin veikkaan, että tää olisi ollut kuitenkin pikkasen pidempi heitto, jos olisi ollut täysin parempi, mutta aika samoille päästiin noillakin. Semmonen testi. Mä luulen, että tää riittää tästä. Tehdään pieni jälkianalyysi. Minkälainen on hyrräkela kevyillä vieheillä. Tässä on nyt pikkuhyrrä ja siiman päässä tommonen Rapalan pieni jerkki. 12-13 grammaa painava. Katsotaan miten tämmönen lentää. Se meni pitkälle. Mutta tämän tarinan opetus. Kumpi on parempi pienten vieheiden kanssa? Hyrräkela vai avokela? Mun mielestä tästä tuli tasapeli. Kummallakin heittää yhtä pitkälle. Ainakin näitä uistimia, mitä minä kokeilin äsken. Mä kävin tossa, tai siis tuon ensimmäisen reality-testin jälkeen, niin pistin dronen ilmaan ja kuvasin sitten vielä kaikki uistimet kerran. Heittelin läpi ja ajattelin, että jos dronella on jonkun hienon kuvan siitä, niin miten ne lentää ne uistimet. Niin lopputulos oli täysin sama kuin ekallakin kerralla, paitsi että heittopituudet meni toistepäin, eli avokelalla sai pikkasen pidempiä heittoja kuin tuolla hyrräkelalla. Paitsi sitä kaikkein kevyintä rapalaa, 5 grammasta, mikä lensi kummallakin tasan yhtä pitkälle. Jos tätä haluaisi testata tieteellisemmin, niin pitäisi heittää paljon enemmän heittoja ja tehdä sitten jotain tilastotaidetta siinä, niin saisi ehkä tarkemman lopputuloksen. Mutta tämmönen pikainen reality-testi tulos on tasapeli. Tykkäätte sitä sitten tai ette, niin näin tässä nyt sitten kävi. Minut tämä yllätti tämä tulos. Olin ihan varma, että tämä hyrräkela olisi jonkun verran huonompi pienten uistinten kanssa kuin toi avokela. Mutta semmonen fiilis mulle tuli, että hyrräkela vaatii vähän enemmän tarkkuutta noiden kaikkien kevyimpien uistinten kanssa. Eli kun heitellään tuommoista 5 grammasta uistinta, niin hyrräkelalla joutuu keskittymään enemmän siihen heittoon. Avokelalla se niin onnistuu huolettomammin se heittäminen. Mä tossa sitten ihan viimeiseksi vielä heittelin tällä pikkuhyrrällä, niin otin tommosen Rapala Jointedin 11 senttisen ja painoiko se 9 grammaa ja heittelin sillä sitten muutama heito ja kuvasin dronella. Laitan siihen tähän päälle, niin hyvin lenti semmonenkin uistin, millä oli ilman vastusta. Ihan kelpo kalastuspituksia tuli silläkin. Eli hyvin toimii tämä setti. Sitten laitetaan siimapäähän 7 grammanen pienikin lusikka. Erinomaisia uistimia tuolla Lapissa. Kokeillaan miten tommonen lentää. Tää on sen verran kompakti, että oletan, että tää on ihan helppoa kauraa tälle kelalle. Se, että taipuuko vapa tarpeeksi, niin se on sitten toinen asia. Suunnilleen samoihin mittoihin meni kuin toi pikkujerkkikin. Ja jos puhutaan tämän setin hyvistä puolista, niin, tai pikkuhyrräkeloista muutenkin, niin kela ei ole ongelma. Kelat heittää kyllä näköjään pieniä vieheitä, mutta vavat on ongelma. Tämä vapa, vaikka luvataankin 5-14 grammaa, niin tämä oikeasti heittää parhaiten vasta 9 grammasta. Eli 5 grammanen uistin ei jaksa taivuttaa tätä tarpeeksi, jotta ne heitot pysyisivät tarkkoina. Ja mä itse kalastelen pääsääntöisesti tässä mikä mun sydäntä lämmittää kaikkein eniten, niin on raudun, taimenen ja harjuksen kalastaminen. Ja suurin osa hyrräkelavavoista, mitä
Suomestakin löytyy, niin on jonkunnäköisiä jikivapoja. Ne on aika jäykkiä ja toivoisin itse enemmän semmoista vapaa, mikä olisi puolitoimisempi tai jopa ehkä kokotoimisempi ja pienille vieheille. Ja se on haastavaa. Mutta toivottavasti semmoinen tulee vastaan tai sitten pitää tehdä itse jostakin avokelavavasta tai verhovavasta vääntää. 3 senttinen rapala countdown. Katsotaan miten semmonen lentää. Ei vavassa tunne oikein enää mitään. Vavan toi suositus oli 5 grammasta ylöspäin, mutta 4 grammanen uisti, niin tätä ei enää kyllä tunne. Ja se lähteekin miten sattuu. Lentää kyllä vavan puolesta, tai siis tuon kelan puolesta, mutta ei enää on miellyttävä heittää tällä yhdistelmällä. Kokeillaan vielä toisen kerran, jos oli vahinko. Niin en tiedä näkyykö siellä mihin se meni, mutta kyllä se muuta parikymmentä metriä lentää. Että vielä tähän loppuun, että mitä näillä voi heittää. Jos ajatellaan tuommoista normaalia suomalaista kalastusta, niin Suomessa kalastetaan paljon haukea ja ahventa. Ne on varmaan yleisimmät lajit. Ja jos ajatellaan sitä haukea, hauki tykkää aika usein isosta uistimesta. 11-senttinen Jesse, aivan mainio uisti, lentää kevyesti tommosella. Sitten tietysti tämä rapala, X-räppi rapala. Pienet jerkit, tää painaa 17 grammaa, eli se menee ton vavan siihen kipurajoille, että onko se hyvä heittää vai ei. Niin, mutta rauhallisesti kottaa, niin tommonen lentää hyvin. Ahventa jos ajattelee, niin pienet vaaput, syvälle menevät syvännevaaput on yleensä aika hyviä heitettäviä, painavia ja pitkäheittoisia. Semmonen on hyvä. Pienet jigit. Tuossa on, olisiko 7 grammanen pää. Lentää todella hyvin tämmöisellä. Pienet lusikkaustimet ja niin poispäin. Eli tosi monipuolisesti pystyy kalastamaan. Ja tämäkin vapa, mikä tässä on, niin tää on, vaikka tää on kevyehköille viehille suunniteltu, niin tää on kyllä tosi tykki. Tää ei taivu enää tästä puolesta välistä mihinkään. Eli jos sitä puskan reunaa heittelee haukiuistinta ja sattuu se unelma kymppihauki tulemaan, niin väitän, että tällä saa sen ylös kohtalaisen helpostikin. Tää on todella jämäkkä tää vapan tyvi. Mutta eikä me lopeta tää juttu. Aivan erinomainen yhdistelmä. Toivottavasti tämä pieni ohjelma toi teille onnea elämäänne ja saat jotain uusia ajatuksia tai vanhat ajatukset kirkastuivat tai jotain semmoista. Niin palataan asiaan taas. Kiitos katsomisesta ja morjens.